videossa avataan semmonen paketti, kaksittaispaketti. Ja voitais vaikka avata, ettei videosta tule liian pitkä. No niin, tässähän se paketti on. No niin, ja sitten... Mä lähden takaa. Ja tässä siis söpökortti on tosiaan. Ja lappu. Nyt voitais vaikka ottaa toi hiilipä. Ensin tällainen hiiri, joka mä annan mun kaverille kyllä. Nyt tällainen söpökoiran lelu. Sitten tällainen ruokakuppi. Sitten petsit. Tässä on tää kissa. Tää on oikeesti tosi söpö. Mulla ei oo tän mallista petsiä. Joo, siis tää oli tän paketin lemppari ja mä jätin sen seksvikaksi. Ja siis tää on oikeesti Cocker Spanieli ja mulla on niitä nyt 2. Ja tää on vaan niin söpö. Joo, siis toi paketti oli niin söpö ja mulla on kohta 300 tilaajaa, niin tilatkaa kanava ja moikka!